Morjesta kaikille. Olen Tuomo Alrut, tuun Metsä Groupista ja toimin siellä riskmanagerina ja kerron teille muutaman kokemuksen tämmöisestä riskiinformaation kehityshankkeesta. Joo, ja mun hommiin riskmanagerina kuuluu, että meillä on edellytykset tuolle riskiinformaation ylläpidolle. Tarkoittaa sitä, että vastuut on selvät, ihmiset tietää, mitä pitää tehdä ja käytössä on työkalut, joilla se tekeminen onnistuu. Ja sen lisäksi ihan kädet savessa tuen, että ne sovitut yhteiset käytännöt toimii, eli osallistun riskiarviointeihin ja on käytettävissä neuvontaan ja opastukseen tarpeiden mukaan. Tässä hommassa kolmas vuosi, tätä ennen 13 vuotta samassa talossa sisäisenä tarkastajana. Ja silleen tavalla ikään kuin ajauduin tähän tehtävään riskienhallintaa koskevien auditointien kautta, eli olin kirjoittanut toimenpidesuosituksia, niin sen jälkeen kysyttiin, että olisiko vapaaehtoinen tämmöistä kehityshanketta vetämään ja tämmöiseen rooliin astumaan, ja siihen vastasin myöntävästi. Metsä Groupista lyhyesti, eli meitä on porukkaa reilu 9000 ja liikevaihtoa 6 miljardia, ja jalostetaan pääosin suomalaista puusta tuotettuja tuotteita kuluttajien tarpeisiin. Ja kestävän kehityksen asiat on tosi vahvasti pinnalla ja yksi kasvun lähteistä on miettiä, että mitä kaikkea fossiilisista raaka-aineista tehtävää voitaisiin korvata puuperäisillä tuotteilla. Ja tämän esityksen kannalta olennaista on se, että tuossa rengastettuna meillä on viisi liiketoiminta-aluetta, mitkä itsessään on ihan kohtuullisen kokoisia bisneksiä, ja niillä jokaisella on oma johto. Ja sen lisäksi meillä on liiketoiminta-alueita tukevat keskitetyt konsernifunktiot, eli esimerkiksi ICT, HR ja hankinta ja logistiikka ja niin edelleen. Kun katsotaan lähtötilannetta, että mikä oli tilanne, kun alettiin tätä kehityshanketta miettimään, niin sinänsä riskien hallinta toimi ihan ok, eli jos otetaan mittariksi taloudelliset ja toiminnalliset tulokset. Mutta sen sijaan riskiinformaatio ja sen ylläpito oli niin kuin varsin epätyydyttävällä tasolla. Ja tässä kun käytän termiä riskiinformaatio, niin tarkoitan sellaista formaalia riskitietokantaan dokumentoitua tietoa riskeistä, eli esimerkiksi riskien ja hallintotoimenpiteiden kuvauksia, omistajuuksia ja niin edelleen. Ja työ lähti liikkeelle osana konsernin laajuista johtamisprosessien kehityshanketta, mutta hyvin pian kävi sitten ilmi, että oikeasti ne keskeiset haasteet oli aivan muualla kuin itse siinä prosessin määrittelyssä, eli päähaasteena se, että meiltä puuttuu niin kuin organisoituminen tämän riskiinformaation ylläpidon suhteen. Eli se ei kuulunut oikein kenenkään tehtäviin. Ja tavoitetila, mitä kohti me tässä nyt mennään, niin on se, että ensinnäkin meidän pitää sitä riskitiedon laatua parantaa. Ja siinä käytännön toiminnan on se, että näihin riskiarviointeihin osallistetaan riittävä asiantuntevaa joukkoa. Ja sitten toinen on se, että tätä riskianalyysien kattavuutta pyritään tukemaan. Eli ollaan määritelty riskikategoriat, mitä vastaan tulisi miettiä, että koskeeko nämä meitä missäkin organisaation osassa ja niin edelleen. Sitten toinen osa-alue on riskitiedon läpinäkyvyyden kasvattaminen. Eli, ja se tarkoittaa sitä, että me dokumentoidaan sen riskin kuvaus ja hallintotoimenpiteiden kuvaus niin kuin sillä tavalla, että myös henkilö, joka ei ole umpivihkiytynyt asiaan, niin pääsee alustavasti jyvälle, että mikä on riski ja miten me sitä pidetään hallinnassa. Kolmas osa-alue on ollut riskitiedon saatavuus, eli käytännössä niin, että meillä nyt on tietokanta, johon voidaan tietokannan kautta
siihen tietoon, riskitietoon pääsee käsiksi riippumatta sen riskin omistajasta tai muusta vastuuhenkilöstä. Ja yhtenä ikään kuin tavoitetilana kautta maustena tässä kehitystyössä on ollut se, että tai ollut kriittinen suhtautuminen tähän tämmöiseen niin sanotun hallinnollisen työn, mitä riskien kuvaaminenkin on, niin lisäämiseen. Eli mallin pitää olla kevyt, yksinkertainen, ylläpitää ja keskittyä olennaiseen. Ja johtoajatuksena on sellainen, että mihin usko vie tätä asiaa eteenpäin, eli niin kuin, että paremman riskiinformaation kautta niin me oikeasti saadaan riskien hallintaa paremmat tulokset, ja tarkoittaa käytännössä sitä, että riskit huomioidaan paremmin suunnittelussa ja toimenpiteiden määrittelyssä. Ja sitten tässä niin kuin jälkikäteisenä itse arviona on kyllä tullut sellainen, että kun ensikertalaisena lähdin tämmöistä kehityshanketta vetämään, niin en ollut kyllä oikein riittävän hyvin kartalla, että mitä asioita pitäisi huomioida ja millä painoarvoilla. Ja tällä hetkellä jäsenen nämä kehityshankkeen osa-alueet kuvassa näkyvällä tavalla, eli tuollaisena tuulimyllynä. Ja on pakko kyllä tunnustaa, että olisi pitänyt pystyä tähän jo aikaisemmassa vaiheessa, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Mutta sitten joltain viisaammalta matkan varrella, kun oli kuitenkin kysymys tämmöinen konsernikehityshanke, niin siinä oli fiksumpaa porukkaa mukana, niin kuulin sitten tämmöisen konseptin, että People, Process and Technology Framework. Ja se istuu tähän niin kuin nenäpäähän. Ja tämä on semmoinen, jos joku saa tämmöisen vastaavan hankkeen käsiinsä, niin kannattaa ehdottomasti googlettaa ja perehtyä aiheeseen, että sieltä löytyy mittavasti tietoa. Ja kyseessä on sama ilmiö, mitä osuvasti usein kuvataan kolmijalkaisella jakkaralla. Eli periaate on ilmeinen, eli kaikkien kolmen osan people, process ja technology pitää olla riittävän vahvoja, jotta se homma toimii kokonaisuutena. Ja näistä sanoisin, että toi people-osa on kaikkein keskeisin ja myös haastavin näistä. Eli siinä on sisällä ainakin niin kuin roolien määrittely, niiden omaksuminen, resurssien kiinnittäminen tähän tekemiseen ja osaamisen tukeminen matkan varrella. Ja käytännössä motivoitunut ja osaava porukka niin pyörittää tuota tekemistä myös silleen, että prosessi on vähän epäselvä ja työkalut on vähän heikommat. Ja process-osio kertoo ihmisille tuon toimintatavan. Ja se tavan tulee olla semmoinen, että toimintamallin tulee olla semmoinen, että se on tekijöiden mielestä järkevä. Käytännössä niin, että saavutetaan ne tavoitellut tulokset, mutta ei tehdä mitään tarpeetonta. Ja prosessi myös kytkee sen työkalun osaksi sitä tekemistä. Eli käytännössä työkalun pitää tukea prosessin toteuttamista. Tuo teknologiaosa, se sisältää työkalun, joka meidän tapauksessa on Thinking Portfolio, ja tietorakenteen, ja näistä kahdesta kerron myöhemmin hieman lisää. Mutta tuossa matkalla alkuperäinen idea oli tosiaan se kolmijalkainen jakkara, mutta matkalla on tullut vastaan semmoisia muutosjohtamisen haasteita, että katso, että on parempi esittää tai havainnollistaa asiaa tuulimyllyllä. Eli tämä niin sanottu myllyn torni tai varsi ensinnäkin ylläpitää sitä kysyntää tälle riskitiedolle tai riskiinformaatiolle, mitä toi kolminaisuus tuolla yllä kykenee tuottamaan ja luo vaatimustason sille tiedon laadulle. Ja sitten oikeastaan, jos ajatellaan riskienhallintaa kokonaisuutena, niin itse näen, että se nimenomaan se riskienhallinnan vaikuttavuus syntyy nimenomaan siinä, että se riskiinformaatiota
hyödynnetään tuossa suunnittelussa ja päätöksenteossa. Sitten yleensä näkymätön jalusta mahdollistaa, eli leadership and commitment, niin mahdollistaa muiden osien toimintaa ja tarvittaessa tukee ja myös puuttuu, jos näyttää siltä, että homma ei toimi. Ja tässä voi sanoa, että niin kantapään kautta on niin tullut todistettua tässä matkalla, että kun riskinhallinnan keskeiset standardit painottaa sitä omistajuuden merkitystä, niin se ei ole sattumaa. Sitten mä itse näen tässä tämmöisiä niin kuin riippuvuuksia näiden myllyn eri osien välillä. Ja niin kuin, että asiat pitää olla tasapainossa, jotta homma voi toimia pitkällä tähtäimellä. Ja oikeastaan taustalla on sellainen niin kuin tuossa tarkastajauralta kumuloitunut havainto, että pidemmällä tähtäimellä oikeastaan kukaan ei jaksa ylläpitää tietoa, mille ei tunnu olevan kysyntää. Ja jo niin kuin tässäkin harjoituksen, me ollaan ihan alkutaipaleella käytännössä, niin on tullut huomattua, että osa haluaa lopettaa sen opettelun ja siirtyä aivan minimitasolle tiedon ylläpidossa. Mutta se on vaan jaksettava perustella asiaa ja kannustettava siihen kunnolliseen suoritukseen. Tosiaan sillä edellisellä kalvolla käytiin läpi sitä, että niiden ton myllyn lapojen eli ton kolminaisuuden pitää olla tasapainossa, jotta se tiedon ylläpito on mahdollista. Mutta sitten tämä toinen keskeinen riippuvuus on tosiaan tämä tiedon kysynnän ja tarjonnan tasapaino. Ja se, tosiaan se kysyntä tulee siitä tuosta riskitiedon käyttämisestä siihen suunnitteluun ja johtamiseen, eli päätöksentekoon. Eli käytännössä näkisin näin, että jos halutaan, että pitkällä tähtäimellä riskitieto täyttää laatutarpeet, niin sitä tietoa ylläpitävillä henkilöillä pitää olla käsitys siitä, että sillä tiedolla on kysyntää. Ja käytännössä sitä kysyntää voi niin kuin esittää johto esimerkiksi käymällä sitä tietoa läpi tiedon ylläpitäjien kanssa ja puuttumalla poikkeamiin. Et näkisin, että tämä on ihan tämmöinen niin kuin kansantaloustieteen peruskurssilla ensimmäisenä opetettava asia, että pitkällä tähtäimellä kysyntä ja tarjonta asettuu tasapainoon. Sitten jos mennään siihen teknologia-osioon siitä kolminaisuudesta, niin ensinnäkin tämä tietorakenne, niin on lähdetty liikkeelle siitä kysymyksestä, että mihin tätä tietoa oikeasti halutaan käyttää ja miten sitä käytetään. Ja sen tietorakenteen pitää tavallaan turvata se, tai mahdollistaa se haluttu käyttötapa tai täyttää se tarve. Ja tosiaan tuossa aluksi totesinkin, tai varmaan useinkin toistanut tätä periaatetta, että pitää olla kevyt. Mallin pitää olla kevyt, yksinkertainen ja olennaiseen keskittyvä, niin tähän kytkeytyy myös se, tai tästä käytännössä seuraa myös tämä tiedon ylläpitäjien ajankäytön tehokkuus ja sitä kautta sitten motivaatio siihen sitä tehdä. Et esimerkkinä meillä on Thinking Portfolio käytössä muuallakin kuin muutamalla muulla alueella kuin riskienhallinnassa ja se tuska kyllä kuuluu, kun sitä kasvatetaan sitä vaadittavien tiedon yksityiskohtien määrää ilman, että käyttäjät välttämättä on selvillä, että miksi. Tuossa aikaisemmin mainitsin jo tästä tietorakenteeseen liittyvänä asioita sen riskikategoriat, mutta toinen tämmöinen erikseen nostettava tämmöinen niin kuin ehkä vaikeammin tai työläämpi osa-alue on tämä riskien omistajuus. Eli tämä kytkeytyy organisaation rakenteisiin. Eli meillä käytännön kysymyksenä tulee vastaan sellaisia, että minkälaisia riskejä, jos otetaan esimerkkinä vaikka joku toimitusketjuun liittyvät asiat, niin mitä asioita oikeasti omistaa liiketoiminta-alueet ja mitä omistaa esimerkiksi konsernin funktioista
keskitetty logistiikkatoiminto. Tämä on tämmöistä jumppaa, mitä pitää sitten käydä case by case. Ja yksi ei ehkä suoraan liity tietorakenteeseen, mutta tähän niin kuin tiedon ylläpitoon ja sen opetteluun, niin kiinnitettiin tähän huomiota heti alkuun, että me ei haluta itseämme tukehduttaa niin kuin niiden riskien lukumäärään. Ja, eli me ohjattiin sitä niin kuin varsin maltilliseen määrään per liiketoiminta-alue, niitä riskejä. Ja näkisin itse myös niin, että kun meillä on yksi keskeinen tavoitteena se läpinäkyvyys riskitietoon niin tai riskeihin, niin se läpinäkyvyys heikkenee, jos asiat pilkotaan liian pieniksi. Eli käytännössä on tehty valinta, että valittu organisaatiotaso ja aikahorisontti pari, ja tällä yhdistelmällä riskejä sitten käsitellään tällä formaalilla tavalla riskityökalun kautta. Riskityökalu, näen sen, että meidän tapauksessa tosiaan tämä Thinkin portfolion tuote, näen, että se on ensisijaisesti niin kuin mahdollista, ja, eli riittävän vahva lenkki tässä ketjussa, missä on monta lenkkiä, mikä ei saa pettää. Ja ensinnäkin sen pitää tukea prosessia. Tiedon ylläpito on peruskäyttäjille riittävän helppoa. Ja myös se riskien hyväksymiskäytäntö toimii. Sitten toisekseen niin kun tälle ehkä niin kun pääkäyttäjän kulmasta, niin se tietorakenteen ja käyttäjän hallinnon ylläpito pitää olla tai tulee olla mahdollista organisaatio omin voimin ja yksinkertainen toteuttaa tai hallita. Ja sitä ei voi tietenkään unohtaa, että myös yhteistyön toimittajan suuntaan pitää toimia tässä työkalun kehitysvuodessa. Sitten muutama sana matkalla havaituista haasteista. Niin yksi, mikä on, sanotaan, niin kuin aiheuttaa tälle harmaita hiuksia tälle mallin määrittäjille, on se organisoitumistapa. Eli meillä ei ole erillistä organisaatiota riskitiedon ylläpitoon. Ja käytännössä tekeminen tulee sitten, tämä tiedon ylläpito tulee, riskien hyväksyntä tulee linjaorganisaatiossa kaiken muun tekemisen päälle. Eli käytännössä määritetään mallia, mitä niin sanotusti niin kuin joku muu tekee, jonka se joku muu pitää niin kuin ostaa omakseen. Ja itse näen sille, että sen pitää sen tosiaan se niin sanotun tuotteen olla, eli roolitusprosessi, tietomalli ja työkalu pitää olla semmoisessa kunnossa, että se on käyttäjän mielestä ostettava. Käytännössä niin, että sitä viittiä ja kehtaa lähtee markkinoimaan sisäisesti. Mutta samalla kuitenkin on pidettävä huoli siitä, että se riskitieto, mitä sieltä syntyy, niin täyttää ne vaatimukset. Ehkä eniten yllättänyt asia on ollut tämä niin sanotun muutosjohtamisen viemä aika, eli käytännössä niin kuin kommunikaation tarve ja määrä. Ja se oikeastaan riskienhallinta, mistä on kirjoitettu hyllykilometreittäin, niin siitä on haastava, joskus tuntuu haastavalta puristaa siitä kokonaisuudesta niin kuin myös maallikon sisäistettävällä tavalla olennaiset viestit. No niin, kiitoksia. Ja oikeastaan se, miksi halusin tulla jakamaan näitä kokemuksia, on niin, että ainakin mulle itselle olisi ollut kovin hyödyllistä 2-3 vuotta sitten kuulla jotain tämän tyyppistä. Ja lopuksi voisi vielä sanoa, että olkaa yhteyksissä, jos haluatte vaihtaa ajatuksia, että mielelläni keskustelen tästä aiheesta, koska hyviä ideoita harvoin on liikaa. Ja tuossa näkyy yhteystiedot, jonka kautta voi hihasta nykäistä. Ei muuta kuin hyvää päivää kaikille ja kiitti, moi.